Olipa kerran kuningas, joka halusi järjestää hienot juhlat alamaisilleen. Overbooking, peli 2-4 Ninnanvoudille, 10 vuodesta eteenpäin, yhden pelin kesto noin 30 minuuttia. Pelissä pelaajat pyrkivät löytämään vapaan hotellihuoneen mahdollisimman monelle omalle vieraalleen. Overbookingissa pelataan 4 kierrosta, jolla jokaisella pelaajat pelaavat kädestään 5 vierasta kierroksella olevien hotellien etu- tai takaoville. Hotellien takaoville voi pelata maksimissaan 2 ja etuoven jonoihin 4 vierasta per hotelli. Takaoville pelatut vieraskortit sekä hotellin omat varaussäännöt vaikuttavat huoneiden täyttämiseen ja vieraskorttien pelaamiseen. Kun jokainen pelaaja on pelannut 5 vierasta, käännetään pelatut vieraat esille ja hotellia lähemmästä takaoven kortista lähtien tehdään niiden toiminnat. Tämän jälkeen tarkastetaan, ketkä varausjonon vieraista oikein saavatkaan huoneen. Suurimman numeron omaavat vieraat majoitetaan ensin ja tasatilanteessa lähempänä hotellia oleva vieras saa huoneen. Tätä jatketaan suurimmasta pienimpään, kunnes hotelli on täynnä tai vierasjono on tyhjä. Majoitetut vieraat annetaan pelaajilleen eteen pisteiksi ja majapaikkaa ilman jääneet vieraat poistetaan pelistä. Tämän jälkeen aloitetaan uusi kierros uusilla hotelleilla ja pelaajat nostavat pakastaan 5 vieraskorttia pelattujen tilalle. 4. kierroksen jälkeen lasketaan vieraskorttien ylälaidassa löytyvät kolikkomerkit sekä takaovilta kerätyt voittopistemerkit. Pisteitä saa myös majoitettujen vieraiden vaakunoiden seteistä, jos samoja vaakunoita on siis onnistunut keräämään 4 tai enemmän. Eniten pisteitä näin kerännyt voittaa peli. Onnistutko löytämään juhlavieraillesi majapaikan Overbookingissa?